Olen Aino Koskela ja työskentelen Rakuuna soittokunnassa kapellimestarina. Opiskelin Sibelius Akatemiassa puhalliorkesterin johtoa. Samalla luokalla opiskelin puolustusvoimien kapellimestari ja sitä kautta kiinnostuin alasta. Olen Jarkko Aaltonen, tällä hetkellä laivaston soittokunnan kapellimestari. Opiskelin itselleni ammatin, klarinetin soittaja ja toimin täällä laivaston soittokunnassa alun perin konserttimestarina. Tietysti semmoinen terve uteliaisuus ja halu itsensä kehittämiseen niin vei sitten tähän kapellimestarin tehtävään. Koulutuksessa tärkein osa on musiikin maisterin tutkinto. Sotilasopintoja voi täydentää samalla kun työskentelee puolustusvoimissa. Ne 5,5 vuotta, jotka sain tuossa Sibelius Akatemian puolustusvoimien yhteistyössä viettää, ovat varmasti olleet yksi antoisimpia minun urani aikana. On tarjoutunut kyllä hyviä mahdollisuuksia siinä mielessä, että täällä on hyvä jousisto varusmiessoittokunnassa ja sitten täysmittainen puhalliorkesteri monessakin soittokunnassa. Et tuntuu, että tämä on sellainen kultakaivos. Sotilaskapellimestarin virka on niitä ainoita tehtäviä, joka on vakituinen ja mihin voi ylipäätänsä hakea. Ja tällä hetkellä 6 kovatasoista suurta puhalliorkesteria kaipaavat hyvää kapellimestaria. Voin suositella teille jokaiselle muusikolle tätä ammattia. Tämä on erittäin monipuolinen. Itseään pääsee haastamaan ja toteuttamaan päivittäin hyvin laajalla musiikillisella kentällä.